Terve ja oikein hyvää tiistai-iltaa. Tänään on tiistai, tammikuun 24. päivä. On Senjan nimipäivä, niin että terve vaan ja paljon paljon onnea, Senja. Tänään me yhdessä katselemme kulttuurikalenteria ja avaamme nyytin ja katsomme, että mitä sieltä on tällä kertaa nykäistävissä. Kyllähän sinä tiedät, että nyytti on se ohjelma, josta voi nykäistä lauluja ja tarinoita ja kissoja ja koiria ja tuhat jalkaisia ja vaikka minkälaisia ötököitä. Muistatko sinä vielä viime kesää? Silloin oli paljon erilaisia ötököitä liikkeellä. Tähän aikaan vuodesta niitä ei kovin paljon näy, ei täällä sisällä eikä ulkonakaan. Mutta kesällä niitä on. Muistatko sinä, mikä on se ötökkä, josta sanotaan, että se jaksaa kantaa niin suuria kuormia, jotka ovat paljon painavampia kuin se itse. Mikäs pikku ötökkä se on? Se on tietenkin muurahainen. No mikäs on se ötökkä, jolle lällätellään, että näytä sarves, onko huomenna pouta. Ja jos se näyttää, niin huomenna on pouta. Mikäs pikku ötökkä se on? Se on etana. Entäs mikäs on se jolle sanotaan, että lennä, leppäkerttu. Katsotaanpa, mitäs ötököitä ja eläimiä tänään voimme nykäistä tuolta nyytistä, kun oikein vedämme, niin mitäs sieltä nyytistä oikein tulee? Päivää vaan. Tämä on Troija. Se asuu pienellä saarella Oslovuonossa. Troija on kultainen noutaja. Se katsoo vuonolle ja kuuntelee merilokkeja. Äkkiä se kuulee aivan toisenlaista ääntä. Lippu on salossa, koska Troija on saanut ensimmäiset pentunsa. Isäntä on rakentanut niille kopin, jotta niiden ei tarvitse olla ulkona sateessa. Osaatko laskea, montako pentua on? Se ei ole niin helppoa. En tiedä, osaako Troija laskea, mutta se pitää kaikki 7 pentuaan kurissa ja järjestyksessä. Ne eivät ole vielä avanneet silmiään, mutta hajuaisti sanoo niille, missä on ruokaa, ja ne tappelevat nisistä. Kun pennut eivät syö, ne nukkuvat. Ne kasvavat nopeasti, eivätkä ne tee ensimmäisinä elinpäivinä muuta kuin syövät ja nukkuvat. Pentujen isä on musta nouta ja siksi pennut ovat lähes kokonaan mustia. Mutta isä ei välitä jälkikasvustaan. Sellaista se koiran elämä on, Troija ajattelee.